teillä radiopuhelin mukaan? Oli, mutta me yritettiin huilla vai? Mitä kuuluu mitään? Näin, kun meillä hävisi radio. Yksi on hukassa. Yksi on hukassa tällä hetkellä. Missä on? Koko ajan painaa enemmän. Oliko teillä tuolla lopuun? Että mitä tänne on pistetty? Ei saatana. Thank you.
kaikki paikalla, niin käydään sitten lähinnä vähän tarkempia kuvioita, mutta tulkaa kaikki tänne ylös vaan. Menoa ja meininki. Sopimassa määrin. Vauhtia varten. Tähän siis taputatte, ei kaikille iskuille, vaan puoleen. Yksi sekä toiselle, eli näin. Eli tämä on siis ykkösvaihe. Ja sitten kun mä sanon kaksi, niin nostatte itse eteen ja nostatte kädet korkeammalle. Kaksi. Jes, toimii. Näyttää todella hyvältä. Kiitoksia. Tällä mennään. Eli kamera. Käy!